Tervetuloa jälleen Vaali-TVn pariin. Mä olen Teemu Kataja. Ja mä olen Senni Pelkonen. Joo. Meillä on täällä Maija-Li Raudaskoski. Hyvää päivää. Hei. Sä olet Piraattipuolueesta. Aivan. Ja sitten meillä on Liina Veronika Isto. Ja sä oot Perussuomalaisesta. Joo. Tervetuloa kummallekin. Kiitos. Aloitetaan vaikka sillä kysymyksellä, että minkä takia te olette lähtenyt ehdokkaaksi? Joo, mä voin aloittaa. No siis, se ehdokkuus tuli aika nopeasti oikeastaan, että mä olin lähtenyt perussuomalaisiin nuoriin mukaan tuossa niinku edeltävänä syksynä, ja sitten oli kauheasti puhetta niinku kuntavaaleista, että et niinku tosi moni on lähes eholle, ja sitä pöhinä oli jo ilmassa, ja puhuttiin, että mitä asioita halutaan ajaa, niin sitten mulla tuli semmoinen, että kyllä mä haluan lähteä tähän mukaan, että niinku mullakin on asioita sanottavana ja asioita, joita mä haluan tehdä ja ajaa, ja siitä se oikeastaan sitten lähti, että et niinku oikein mielelläni on lähtenyt tähän mukaan. All right. Okay, no, mä oon seurannut Piraattipuolueen toimintaa ihan sieltä, niinku, olisiko ne, 2011 eduskuntavaaleista lähtien, kun oli ensimmäistä kertaa oikeasti messissä. Ja, sitten mun kaveri oli viime eduskuntavaaleissa ehdolla. Se oli vasta täyttänyt 18. Ja mä ajattelin sitten nytten, tällä kertaa, että jos se kaverikin uskalsi, niin miksi mä en sitten. Ja kyllähän siitä tulee paljon meuhkattua just kaveripiirissä milloin mistäkin ajankohtaisista asioista. Kyllä siinä tuli sitten se, niinku, että miksi ei lähteä itsekin mukaan, miksi ei tarttua toimeen. Kyllä. Entäs sitten, mitä teidän puolue ajaa? Mikä on se pointti? No siis meillä on nämä kolme ydinarvoa, on yksilön vapaudet, yhdenvertaisuus ja yksityisyyden suoja. Ja niistä tavallaan johdetaan tämä kaikki. Meillä on lähtenyt tästä niin kuin tietoyhteiskunta-asioista tämä touhu liikkeelle, ja sitten ollaan pikkuhiljaa siitä lavennettu tätä. Ja lavennetaan edelleen, että nyt on tulossa taas uusi katsaus tuohon puolueohjelmaan heti vaalien jälkeen. Alright. Entäs mitä sä ajat sitten? Mikä sun pointti on? No näiden meidän kuntavaaliteemojen ohella, mihin kuuluu just tällaista avoimempaa hallintoa ja läpinäkyvämpää päätöksentekoa ja osallistavampaa demokratiaa, niin mulla niiden peruspiraattiasioiden ohella mua itseäni liikuttaa kovasti siis mielenterveyspalvelut, niiden saatavuus, laatu ja sitten lukiokoulutus. All right. Sama kysymys. Mitäs sun puolue ajaa, näin sun sanoin? Mun sanoin perussuomalaiset ajaa oikeastaan, niin kun, no talouspoliittisesti voisi sanoa, että niin kun ollaan hivenen siellä oikealla, että niin kun, tavallaan, että kaikki palvelut ei voi olla ilmaisia, että jotain niin kun vastuuta täytyy olla myös yksilöllä niin kun hänestä itsestään, mutta kuitenkaan ei olla mun mielestä niin kun ihan liikaa siellä oikealla. Ja sitten no, perussuomalaiset on varmasti tunnettuja siitä maahanmuuttopolitiikasta, että perussuomalaiset on oikeastaan ainoa puolue tällä hetkellä, joka uskaltaa puuttua niin kuin maahanmuuton ongelmia, uskaltaa sanoa, että meillä ylipäätään on tässä jotain niin kuin muuttamisen varaa, että tämä nykytoiminta ei ole pidemmän päälle oikein kestävää tai hyväksi. Et siinä on oikeastaan niin kuin, no mulle henkilökohtaisesti niin kuin semmoiset asiat, että mitä mä fiilaan perussuomalaisissa, että miksi mä oon lähtenyt mukaan. Ja sit oli, että mitä mä ajan. Kyllä. Joo, no oikeastaan mä ajan. Mulla on tosi tärkeä asia se maahanmuuttopolitiikka, että erityisesti kun Helsingissä ollaan, niin täällä on muutenkin kaikki tilat tosi kalliita. Että niin kuin jos turvapaikanhakijoita halutaan ottaa vastaan, niin Helsinki ei välttämättä sit ole se oikea paikka, että täällä olisi tiloille vähän muutakin käyttöä. Et ja sitten se on myös turvallisuusriski, että kun ei tiedetä tosiaan, että ketä tänne on tulossa ja niin poispäin. Ja sitten yksi mun vaaliteemoista on järkeä joukkoliikenteeseen, koska jos halutaan ajaa niin kuin tätä autottomuutta ja tämmöistä, että vähennetään sitä yksityisautoilua, niin meidän pitää tarjota niin kuin jotain silleen vastapainoksi. Että heidän niin kuin kuluttajan ei tarvitse vaan luopua jostain hyödykkeestä, että he voi itse valita siirtyä johonkin toiseen. Että niin kuin tehdään joukkoliikenteestä parempaa ja edullisempaa, niin ihmiset haluaa oma-aloitteisesti jättää sen auton kotiin ja mennä vaikka sit sillä bussilla tai muulla. Ja sitten yksi mun teemoista on turvallisuus, että sille voi valitettavan vähän tehdä kuntatasolla, mutta pystyy kuitenkin niin kun, siis tietysti poliitikkona painostaa noita kansanedustajia
tekemään päätöksiä turvallisemman Helsingin ja Suomen puolesta ja muun muassa koventaa tuomioita erityisesti seksuaalirikoksista. Kyllä. Okei, kiitos. Mites tärkeää teille on sitten äänestää puolueen päätösten mukaisesti vai äänestättekö ihan oman tunnon mukaan? No siis Piraateilla on muutenkin ollut tämä niin kutsuttu puoluekuri aika höllää. Meillä on lähdetty samalla tavalla kuin ehkä vihreät lähti aikoinaan niin sen yhden asian ympäriltä kokoontumaan. Ja sitten niissä muissa asioissa, jotka jää sinne puolueohjelman ulkopuolelle, niin niissä ei ole ollut mitään selkeitä tällaisia selkeitä yhtenäisiä linjauksia, että meillä siinä mielessä on aika vapaat kädet. Mutta niin kuin, meillä on just ne ydinasiat, mitä me aiotaan ajaa, ja ne on monet sellaisia, että yksikään näistä vakiintuneista puolueista ei tällä hetkellä aktiivisesti ole tarttunut niihin, joten me uskotaan, että me pystytään tosiaan vaikuttamaan niissä asioissa. Ja niissä ei pitäisi tulla puolueen keskenkään mitään niin kuin erimielisyyksiä. Sama kysymys. Puoluekuri. No sehän on niin kuin asia, joka on olemassa. Ja jos ollaan yhdessä sovittu, että äänestetään vaikka jonkun tietyn asian puolesta tai sitä vastaan, niin sitä tulee noudattaa, ellei ole etukäteen ilmoittanut vaikka esimerkiksi kaupunginvaltuustossa, että ei aio sitä noudattaa, ei aio äänestää sen mukaan, mitä muut äänestää. Et se on täysin sallittu, mutta se pitää vaan ilmoittaa etukäteen. Niin jos käy niin, että mä en ole yhtään linjassa sen kanssa, mitä perussuomalaiset aikoo jossain äänestää, niin kyllä mä siitä ilmoitan ja äänestän sen mukaan, että minkä mä itse näen järkeväksi. All right. Katsotaan tähän väliin yksi insertti. Kyllä. Mihin asioihin toivoisit muutosta? No mä haluaisin siihen, että palvelut turvataan. Mä haluaisin, että koulutukseen, mulla on 2 pientä lasta, niin haluan, että nämä palvelut, jotka liittyy lapsiperheisiin, ne turvataan. Ja palvelut, kirjastot ja muut, että on niiden kannattaja. Että kovasti maksan veroja, niin odotan siihen palautetta. Mä en oikeastaan tiedä. Mun mielestä kaikki on aika hyvin tässä kaupungissa loppujen lopuksi. On tässä parannettavaa tietysti eri paikoissa, mutta ei niinku mitään sellaista, mikä tulisi päällipintaisesti mieleen. Mihin asioihin tarvitaan muutosta? No Helsingissä asumisen kalleus on semmoinen niin kuin ehkä isoin ongelma täällä. Siihen tarvitaan ja nyt viime aikoina nämä omaishoitajien asiat ja vanhusten niin kuin ympärivuotisen vuorokautisen hoitopaikan saamisen kysymykset on. Ja sitten tulevaisuudessa nämä opetus- ja varhaiskasvatuskysymykset kuntatasolla, niiden merkitys tulee kasvaa. Juurikin näin. Mutta mitäs mietteitä toi herätti? Että... No, kyllä siis musta on hyvä, että ihmiset on niinku valveutuneet asioista, että on mielipiteitä niistä asioista, että mitä tulee muuttaa, pitäisi muuttaa. Ja oli siellä, niinku, siellä oli tosi hyviä pointteja ja semmoisia asioita, joihin mä itsekin haluan ajaa muutosta, kuten vaikka se asumisen kalleus, että sille täytyy kyllä jotain tehdä sille kehitykselle. Oliko sulla sit jotain, mikä tarttui tuosta erityisesti? No, mulla kans toi asumisen kalleus, että se taitaa olla kaikilla puolueilla tapetella näissä vaaleissa täällä Helsingin seudulla, että niin, se sieltä paistaa eniten ja koskettaa myös itseä eniten. Joo. No, Helsingin valtuustossa istutaan pitkiä kokouksia ja päätetään muun muassa homekouluista ja muusta. Löytyykö teillä mielenkiintoa muun muassa tällaiseen näihin korjauksiin? No, multa ainakin löytyy kyllä, että se on oikeastaan niin kuin ensisijaisia asioita, joihin meidän tulisi laittaa rahaa, että jos sitä vaan niin kuin jostain saa raavittua sellaiseen hankkeeseen. Se on oikeastaan niin kuin siellä, voisi sanoa, tärkeysjärjestyksen kärjessä, että ennen kuin me mietitään mitään Guggenheimia tai mitään keskustatunnelia tai mitään tämmöistä vastaavaa kallista hanketta, niin kyllä se täytyy laittaa etusijalle. Että oikeastaan mun on vaikea nähdä, että juuri mikään olisi tärkeämpää kuin se, että niin kuin oppilaat saa opiskella jossain koulussa, jossa heidän ei tarvitse kärsiä sisäilmaongelmista. Et se on mulle todella tärkeä asia. Kyllä. Joo, no siis tämäkin on sellainen, että tuskin löytyy yhtäkään puoluetta, joka ei olisi tuonut tätä homekouluongelmaa nyt esille vaalien alla. Ja jotenkin olettaisiin, että sieltä löytyy se yhteinen
tahtotila, niin paljon kuin toi ilmaisu rasittaakin, niin tehdä asialle jotain. Mutta, ja kyllähän tämä ongelma on ollut tiedossa jo pidemmän aikaa, mutta joku siellä junnaa. Tietenkin löytyy halua niin kuin edistää tätä asiaa, mutta se, että miten siihen voidaan sit puuttua, niin yksi mikä mulla on tullut mieleen, niin on myös se, että katsottaisiin uudestaan näitä niin kuin säädöksiä ja niitä vaatimuksia ihan rakentamisessa, ettei tällaisia synny jatkossa, tai ettei tällaisia rakenneta lisää. Että, no. Enemmänkin sinne ongelman juureen, missä se on niin lähtenytkin. Niin. Kyllä. Eikö tästä hirsirakentamisesta puhuttu, että se voi aika hyvin sitten ehkäistä sisäilmaongelmia? Joo, niitä on ollut tosi lupaavia hankkeita kanssa parissa, niin kuin ainakin, tai eri puolilla Suomea on ollut niitä päiväkoteja. No mitäs mieltä te olette tästä moskeijasta? Pitäisikö sille antaa lupa? Mä oon sitä mieltä, että sellaista ei tarvita Helsinkiin. Että Helsingissähän on jo... mä en muista kuinka monta moskeijaa tällä on, mutta niitä kyllä löytyy, että niinku muslimeille löytyy tiloja ja niinku heidän toiminnalle niinku tämmöisiä paikkoja, missä sitä voi toteuttaa, mutta suurmoskeija on sellainen hanke, että sitä, kun Helsingissä siis maa on niin kallista, että sitä ei välttämättä kannata uhrata tällaiselle rakennukselle, joka palvelee vaan hyvin pientä osaa väestöstä, ja sekään ei palvelisi kaikkia muslimeja, koska sunni- ja shia-muslimit ei välttämättä käytä samaa moskeijaa. Ja mä vaan näen, että tämä edistäisi niin kun, tavallaan sitä eristäytymistä sen oman kulttuurin ja ihmisten pariin, että niin kun ehkäisee sitä integroitumista kantaväestön kanssa. Ja mä sanoisin, että kukaan, joka on nähnyt sen ulkolinjan dokumentin sharia-laki Tanskassa, ei kannata sen jälkeen yhtäkään suurmoskeijaa. Okei. Entäs Maija? No vaalikoneessahan, siis Cesarin vaalikoneessahan tämä kysymys oli aseteltu niin, että pitäisikö siellä laittaa julkista rahaa, mikä oli siellä, että siihen lisättiin vielä sellainen ylimääräinen taso siihen kysymykseen, että pitäisikö se tulla ja sitten, että kenen rahalla se pitäisi rakennuttaa. Niin se rahoitus tässä on mun mielestä tällä hetkellä se ydinkysymys, että tässä tällä hetkellä vireillä olevassa hankkeessa, niin se on ihan todettu, että se on tulossa sieltä Bahrainista ja niin kuin epäsuorasti Saudien ja näiden niin kuin sellaisten radikaalien uskonlahkojen rahoittamana, että mun mielestä se kuulostaa tosi huolestuttavalta, ja ainakaan niin kuin näillä eväillä ei mun mielestä siihen hankkeeseen pitäisi lähteä, että Supokin taitaa jo tutkia sitä itse asiassa, että kuulostellaan nyt, ja sitten, mutta niin kuin yleisemmin sen moskeijan suhteen, niin kuin, meillä on tämä uskonnonvapaus, mutta toisaalta mun mielestä hallinnon tai siis julkishallinnon ei pitäisi sen ei pitäisi niin kuin aktiivisesti hankaloittaa, mutta ei myöskään aktiivisesti tukea niin kuin uskon harjoittamista tai uskontokuntien toimintaa. Ja tämä on myös meidän puolueen linja. Okay. All right. No entäs voit jatkaa tästä, että kannatatko Helsinki, Espoo, Vantaa-alueiden yhdistämistä? No, mun ymmärtääkseni nämä kuntaliittymät, ne on nyt ainakin täällä ollut vähemmän tapetilla viime vuosina, tai tämä koko ajatus niin kuin Suur-Helsingistä, niin ymmärtääkseni tässä on ollut kyse siitä, että just yritetään, niin kuin, siellä yritetään ainakin muualla maassa niin kuin, hoitaa tätä niin kuin, kuntien talouden heikkoa tilaa ja parantaa sitä jotenkin sitä. Mutta täällä ei ensinnäkään ole niin niinku selkeät kuviot sen suhteen, että niinku Helsinki ja Espoohan on hyvin varakkaita ja täällä ei välttämättä ole siinä mielessä sitä akuuttia tarvetta, ja onhan nämä niinku kuntien yksittäiset hallinnot ja sitten just väkimäärät niin niinku mittavat, että se olisi ihan niinku kolossaalinen hanke lähteä ajamaan, että et sitä on just kyseenalaistettu, että löytyykö tästä maasta edes osaamista niin ison hallintorakenteen pyörittämiseen. Mä en osaa tähän vastata, mutta... Mutta on se kuitenkin iso kysymys, joo. Se on tosi iso. Hyvä kysymys. Jep. Mitäs mieltä Liina on tästä? Joo, mun täytyy itse asiassa komppaa Maijaa aika pitkälti tässä, että
mä oon ymmärtänyt, että kuntaliitosten niin kuin pääasiallisia tavoitteita on palveluiden saatavuuden parantaminen, ja niitä saattaa heikentää muun muassa se, jos on tosi niin kuin haja-asutettu alue, että pitäisi vähän niin kuin keskittää niitä palveluita yhteen suuntaan ja niin kuin tehdä siitä yksi isompi kokonaisuus, jolloin se niin kuin organisaatio saattaa olla helpompi sitten toteuttaa. Mutta mä en just näe tarvetta tälle pääkaupunkiseudulla ollenkaan, koska on paljon ihmisiä ja on valmiiksi varallisuutta ja on jo valmiiksi niitä palveluita, koska kuluttajia on niin paljon. Et mä en kannata semmoisen mega superkunnan tekemistä tähän pääkaupunkiseudulle, että en oikeastaan näe, kenen tarkoitusta se sitten palvelisi lopulta. Ja jos mä saan lisätä tähän, niin tämäkin kortti pitää ikävä kyllä tässä kohtaa lämmästä pöydälle, tämä sote- ja maakuntauudistus, että vaikka sitä on ihan niin kuin liiallisissakin määrin tuotu tähän kuntavaalipyörityksen mukaan, niin jokainen paneeli about avattu tällä, niin ja kaikilla varmaan tursuja korvista ulos se, niin ihan oikeasti, jos sitä ollaan nyt viemässä tällä aikataululla, kun se miltä näyttää läpi, niin ei tässä voida edes harkita mitään niin kuin muita tällaisia niin kuin rankempia hallinnon uudistuksia täällä. Kyllä. Ja siis Helsingin hallintosääntöhän menee uusiksi tässä kevätkesästä. Että miten se oli, että nykyiset virastot lakkautetaan ja sitten se menee jotenkin palvelukohtaiseksi hallinto. Että tässä on sen verran niin kuin myllerrystä ja myllytystä tulossa, että ei välttämättä tunnu fiksulta tehdä tästä. Niin kuin. Joo. Hyvä lisäys. Varmaan just se, että kun on tämä maakuntauudistus tulossa ja kaikki menee uusiksi, rahoitus menee uusiksi ja kaikkea vastaavaa, niin katsotaan eka, että mitä siitä seuraa ja sitten vasta voidaan ehkä... Tai tuleeko se ylipäänsä? Niinpä. No mitäs mieltä te olette sitten siitä, että pitäisikö Helsinki-Tallinna-tunneli teidän mielestä rakentaa? Mun mielestä se on tosi kiehtova hanke, ja kyllähän siitä on niin kuin laskelmat jo olemassa, että siitä olisi varmasti niin kuin, pidemmän päälle niin kuin suurta taloudellista hyötyä, ja se lähentäisi Helsinkiä ja Tallinnaa entisestään. Että meillähän on paljon näitä, on ihan tämä termi talsinki näille, ja talsinkilaiset näille, jotka niin kuin työskentelee jommalla kummalla puolella Lahteen, ja sitten saattaa asua toisella puolella, tai ainakin niin kuin, jolla on hyvin tiiviit yhteydet molempiin kaupunkeihin. Et tietenkin sitä joudutaan selvittelemään just näitä teknistä puolta ja sitä rahoitusta, mutta kyllä siihen varmasti jotain niin kuin EU:nkin tukia saattaisi irrota, ja niin kuin varovaisen optimistisesti kyllä, ja varovaisen ja kuitenkin niin myönteisesti suhtaudun. Joo, no mä en lähtökohtaisesti sano ei juuri millekään rakennushankkeelle, niin kunhan siihen varaa, mutta tällä hetkellä niin kun Helsingin ja Suomen talous on sillä mallilla, että ei ole ehkä tällä hetkellä oikea aika niin kun miettiä tämmöistä valtavaa investointia, jolle mä en näe ainakaan niin kun lähitulevaisuudessa tai muutenkaan semmoista pakottavaa tarvetta. Että niin kun korjataan ensin homekoulut ja laitetaan niin kun peruspalvelut kuntoon ja tämmöiset asiat, niin sitten mun mielestä niin kun voidaan totta kai keskustella tämmöisestä hankkeesta. Okei. Mutta siihen liittyy kuitenkin se, että virastohan tulee meille tosi paljon sitä työvoimaa. Joo. Jos me tehdään isoja hankkeita, me tarvitaan niitä. Mitä mieltä sä oot siitä, että voisiko siitä olla yhtä suuri hyöty kuin mitä, tai siis kun se maksaa kuitenkin, maksaisiko se itsensä takas näillä sun mielestä? No itse asiassa mun täytyy sanoa, että mä en ole kovin perehtynyt tähän Tallinna-tunnelihankkeeseen, että enemmän just näihin tavallaan kunnan sisäisiin asioihin on just nyt vaalien alla tullut perehdytty, että niin kuin, joo, sitä voidaan katsoa sitten myöhemmin varmasti. Okei, mutta jatketaan tästä nyt sitten asuntojen hinnoilla. Nimittäin pitäisikö teidän mielestä kaupungin alkaa rakentaa enemmän vuokra-asuntoja, kun nuo hinnat nousee koko ajan? No mä en näe oikeastaan vuokra-asuntojen rakentamista ratkaisuna tähän niin kuin asuntojen hintojen nousemiseen. Et ensisijaiset asiat, joita mä oon ehdottanut tähän ratkaisuksi tai niin kuin lähteä purkaa tätä ongelmaa, on se, että meidän pitäisi luopua tuosta parkkipaikkanormista, koska tällä hetkellä joko siihen käytetään maa-alaa, joka on Helsingissä todella kallista ja arvokasta, että pitäisi mieluummin sitten rakentaa ylöspäin, jolloin toinen vaihtoehto, jota myös tehdään, on se, että ne parkkipaikat louhitaan sitten sen rakennuksen alle, joka on tosi kallista, ja niiden parkkipaikkojen hinnat jyvitetään jokaisen asunnon kesken siinä esimerkiksi kerrostalossa,
jolloin nekin, jotka ei tarvitse autopaikkaa, joutuu maksamaan siitä. Ja mun mielestä tämä on aika iso ongelma tässä asuntokysymyksessä, että siitä pitäisi luopua, koska yhä harvempi tarvitsee autoa Helsingissä, että oikeastaan Helsingissä hyvien kulkuyhteyksien alueella asuminen on vähän semmoinen valinta, että mä käytän julkisia kulkuvälineitä, että en tarvitse omaa autoa. Et se on yksi asia, jonka mä ehdottomasti tekisin. Ja sitten tähänkin täytyy vetää maahanmuutto, koska oikeastaan Helsingin väestönkasvu perustuu hyvin suurelta osin maahanmuutolle. Ja jos sitä saadaan rajoitettua, niin me myös vähennetään asuntojen kysyntää, jolloin jos se kysyntä laskee, niin hinnat laskee myös sen mukana vähäsen. Että nämä on mulle semmoiset kaksi asiaa, jolla tuota ongelmaa lähtisin purkamaan. Alright. Entä mitä mieltä olin? Maija? Me ollaan ihan samalla linjoilla tuosta parkkipaikkanormista, että siitä voisi ehdottomasti päästä irti. Kyllä se niinku lisärakentaminen on niinku mun mielestä meillä on se ihan piraattipuolueella kuntavaaliohjelmassakin. Se niinku on yksi erittäin, sen pitäisi olla yksi erittäin tehokas keino siihen, koska kun lisätään sitä tarjontaa, niin kyllä niiden sen pitää näkyä niissä hinnoissakin sitten. Et niinku sehän niitä nostaa se, että täällä ei tavallaan ole sitä valinnanvaraa eikä sitä niinku kunnollista kilpailua välttämättä, koska niinku niistä asunnoista on niin paha pula. Ja sitten myös voisi puuttua niin kuin muihinkin tällaisiin rakennussäädöksiin, että esimerkiksi tällaiset niin kuin, siis nämä esteettömyyssäädökset on sellaiset, että ehkä ihan joka ikisessä yksiössä ei tarvitse olla sitä esteetöntä WC:tä tai niiden niin kuin, määräysten mukaista WC:tä. Että se on että se on niin kuin, se niin kuin, sorry, jäätään vähän. Ja siis yleensäkin ottaen niin kuin näitä asuntotyyppejä, sitä, että kuinka paljon niitä eri asuntotyyppejä voidaan rakentaa tai saa rakentaa, niin sitäkin oikeastaan säädellään ylhäältä käsin. Että sitä voisi niin kuin ainakin siinä vaiheessa, kun koitetaan nytten akuutisti hoitaa tätä asuntopulaa, niin niitä voisi höllentää toistaiseksi. Ja sitten meillä on ihan niin kuin, jos mennään kaavoituksen puolelle, niin voisi kaavoittaa niin kuin tehokkaammin, tiiviimmin. Pitäisikö teidän mielestä Santahamina muuttaa asuinalueeksi? Eikö se ole vähän niin kuin toiseen käyttöön varattu tällä hetkellä? Et se on se niin kuin käyttö, mihin mä ensisijaisesti näkisin sen alueen. Se vie kuitenkin tosi paljon tilaa ja siitä keskustellaan justiinsa, että kun sitä on, siihen on varattu semmoinen hirveä läntti ja tämä kaupunki on muuttunut siinä ympärillä, että pitäisikö se sitten muuttaa kokonaan ainakin muualle. Sekin on ollut tässä. Että niin. Itse asiassa mä en ole oikeastaan miettinyt tota asiaa niin paljon, että no tietysti jos niin kun lähdetään siitä oletuksesta, että toistaiseksi jäisi sinne, niin voi tietysti katsoa, että paljon maa-alaa se niin kuin tämä intti-toiminta siitä vie, että jos siitä niin kuin luontevasti pystyisi lohkaisemaan jonkun verran sitten asuntorakentamisen ilman, että tämä armeija sitten siellä kärsii, niin mä en oikeastaan näe, että miksi sitä ei voisi tehdä. All right. Entäs? Joo, mäkään en ole asiaan tarpeeksi perehtynyt, että uskaltaisin lähteä aukumaan päätäni siitä, että siinä just tulee ne kysymykset, että tarviiko puolustusvoimat ehdottomasti sen koko alueen, ja mä en niin kuin koe olevani mitenkään pätevä tähän kysymykseen vastaamaan. All right. Ei siinä mitään. Tämä on niin suuri kaupunki, ja tässä on niin, kuin, niin paljon mietittävää, että ei kaikkeen tietenkään. Mutta entäs tietullit? Mitä mieltä niistä? Mun suhtautuminen on aika negatiivinen niihin, että oikeastaan jos tietullilla tarkoitetaan sitä, että on joku koppero jossain, johon pysähdytään maksamaan niin kun sen tiealueen käytöstä ja näin poispäin, niin sehän hidastaa liikennettä ihan hirveästi, tekee siitä tahmeeta. Ja se on tosi epäkäytännöllinen ratkaisu muun muassa siihen, että jos niin kun teidän rakentamista ja ylläpitoa pitää jollain rahoittaa, se on ehkä niin kuin epäkäytännöllisimpiä mahdollisia ratkaisuja siihen, että niin kuin mun mielestä polttoainevero on todella hyvä tapa tätä rahoittaa. Right. Mä en ole tuohon aiheeseen suoraan sanottuna hirveästi myöskään perehtynyt. Ja
Mutta siis, mitä meillä on aktiivipiireissä ollut puhetta, niin ensisijainen huoli näiden tietulleen suhteen on ollut se, että sehän lisäisi käytännössä tavallaan seurantaa myös. Tietenkin riippuen vähän siitä, että miten toteutettaisiin, mutta se voisi just samalla tavalla kuin sen tieverkkojen yhtiöittämisen yhteydessä oli tämä kysymys siitä yksityisyyden suojasta, niin se voisi tulla tässä kanssa, että ne, kun ne mikäli ne pysähdykset jotenkin kirjoittaisi, niin sehän lisäisi yksittäisten kansalaisten seurantaa myös. Mutta en tosiaan niin kuin liikennesuunnittelullisesti enkä niin kuin näiltä tällaisena niin kuin, kaupungin tulonlähteenä osaa siitä niin kuin mitään. Mutta tämä on kuitenkin piraattipuolueen ehkä kantakin tähän, että se on, menee taas vähän silleen holhoamiseksi tai katsotaan vähän niin kuin, että onko se näin? Joo, kyllä siinä on vähän tällaista, niin kuin, että sitä tykätään mutista just siitä holhoamisesta. Kyllä. Joo, vähän tähän vastaavaan niin kuin, ongelmaan on ehdotettu myös ratkaisuksi sitä niin kuin, jotain autojen paikannusta, että sitten sen perusteella voidaan niin kuin, sitten laskuttaa autojen käyttöä. Taas se on niin kuin mielestä erittäin kyseenalaista niin yksityisyyden suojan takia, että sitä mä kyllä vastustan aika jyrkästi, että niin kuin verotuksella saadaan tasapuolisesti niin kuin tienkäyttäjiltä suhteessa siihen, että paljon he ajaa. Niin just. No mennään sitten tällaiseen suureen kysymykseen, että mitä mieltä olette turvapaikanhakijoista? Turvapaikanhakijat, no siis Helsinki on hyvin huono paikka vastaanottaa heitä. Et kuten mä jo sanoin aikaisemmin, niin täällä maa on niin kallista ja sille olisi paljon muutakin käyttöä. Et Helsinki on Suomen kaupungista oikeastaan huonoin sellainen vastaanottaa turvapaikanhakijoita. Ja muutenkin humanitaarisen maahanmuuton hyöty yleisesti suhteessa sen kustannuksiin on aika olematon. Et mun mielestä mahdollisimman suuri osa kaikesta niin kun rahasta pitää, tai niin kun tähän nykyään käytetystä rahasta pitää sen sijaan suuntaa sinne pakolaisleireille, koska samalla rahalla pystytään auttamaan paljon suurempaa ihmisjoukkoa jossain muualla kuin Suomessa, koska se on täällä niin kallista. All right. Ja vielä? No siis meillä tämä ei ole mitenkään puolueella mitenkään ydinkysymyksiä, tämä niin kuin maahanmuutto yleensä, turvapaikanhakijat, että meillä on muutama yksittäinen niin kuin tyyppi, jotka niin kuin on aktiivisempia suuntaan tai toiseen tässä asiassa, mutta mä en ihan oikeasti ole perehtynyt niihin niin kuin lukuihin esimerkiksi tarpeeksi, että osaisin tässä lähteä niitä kommentoimaan, mutta mun mielestä tässä ollaan keskitytty nyt vähän liikaa ehkä siihen, että niinku, tai että tämä on mennyt tähän, että laitetaanko rajat kiinni vai ei, ja vai että toivotetaanko kaikki tervetulleeksi vai ei, ja sitten että niinku ollaan siirrytty aika kauas siitä niinku sellaisesta niinku hedelmällisestä maastosta siinä keskustelussa, että niinku niitä nyt sitä jengiä on tänne tullut aika paljon ja niinku ehkä pitäisi siirtyä niinku hakemaan jotain ratkaisuja sitten siihen, että miten heidät kotoutetaan ja niin tässä on tosi vaikea, kun mä lähden kanssa siitä oikeastaan, että kun tämä on niin puitu aihe, niin anteeksi, mulla alkaa mennä ääni. Joo, ei hätää. Et ainakin niinku, just valtiollisella tasolla olisi hyvä siirtyä just siihen, että pohditaan pohditaan esimerkiksi niinku kehitysavun niinku tällaista radikaaliakin niin kuin, uudistamista, että miten sitä kohdistetaan, koska se on kuitenkin se, niin kuin, se on sama taas tässä, että niin kuin mennään niihin juurisyihin, koska jos, niin kuin, jos me ei auteta niitä siellä, jos me ei auteta ihmisiä siellä, mistä ne sit lähtee tänne hakeutumaan, niin ei se niin kuin, että kyllä niitä ihmisiä tulee tänne tulemaan jatkossakin.
Kyllä. Eihän se pakolaisvirta pysähdy ikinä, jos niihin juurisyihin ei puututa, että minkä takia siitä lähdetään. Ja mun mielestä se, että niin kun, tavallaan nähdään ongelmia ratkaisuksen, että me vaan siirretään väestöä niin kun paikasta A paikkaan B. Ja totta kai siis, kun vaikka ne ilmiöt, mitä meillä on täällä Lähi-idässä ja niin kun muissa paikoissa, missä on näitä kriisialueita, niin eihän ne niin kuin ole tavallaan siihen ympäristöön sidoksissa, että ne on sidoksissa niihin ihmisiin ja kulttuuriin ja kansaan, jotka niin kuin ylläpitää näitä asioita. Ja sitten kun me siirretään se kansa jonnekin toisaalle, niin mun mielestä rehellisesti sanottuna pitää olla todella naivi, että luulee, että kaikki ne ongelmat jää sinne lähtömaahan ja me saadaan ainoastaan ne hyvät asiat. Että niin kuin turvattomuus on lisääntynyt ja seksuaalirikokset on lisääntynyt ja terrorismi on lisääntynyt Euroopassa tämän hallitsemattoman maahanmuuttopolitiikan takia. Että mä hyvin jyrkästi vastustan tätä nykyistä kehitystä. Alright. Meidän aika alkaa olla loppumassa. Kiitos Maija ja Liina. Olette ihan mielettömän mukavia tyyppejä. Kiva, kun saatiin teidät tänne. Me jäädään tänne vielä keskustelemaan aiheesta ja toivotan teille tosi hyvää loppupäivää.